Otetaan vielä tämmönen viimeinen bonuskerros tässä, kun mulla on kaikki nämä trofit tässä auki, niin hei, kurkataan miltä nämä näyttää. Elikkä näitä nyt ei varmaan silleen ihan miettimä monta oo, että käydään silleen vauhikas hänen läpi, aloitetaan Batmanista. Elikkä tää trofimoodi on nyt lähinnä se, että on tämmösiä stilli patsaita noista hahmoista, mitä saa sitä vapaasti pyöritellä ja niin poispäin. Näitä voi myös zoomailla, että jos joku tietää, että jollakin näkyy vaikka joku pikkososauma tai jotain, niin se voi yrittää zoomaa ja Bat-pyllyä kautta ja niin poispäin. Joo, sellainen oli herra Batman. Sitten tuossa on tommonen beefimpi versiokin. Tää on semmonen armori, minkä saa ton käsittääksä pelin juonen läpästyä, niin tän sit saa noihin haastekenttiin käyttöön. En sit tiedä, onko se mitään käytännön riemua, että kestääkö se yhtään sen paremmin lämägeä tai mitään, mutta en mä tiedä, tämmösen saa. Hyöty on varmaan aikalailla plus minus nolla. Käydään vaikka silleen, että niinku yläriviä sit kun ne on käyty läpi, niin mennään toi seuraava rivi. Joo. Seuraavana meillä on listalla Jokeri. No, Jokerihän on Jokeri. Jei. Aika yllättävä luuhi jätkä, että veikkaa, että elopaino on varmaan tolla mitalla joku alta 50 kiloa. On muuten kyllä tyly ilme. Sitten meillä on biiffattu Jokeri. Tätä pääsee vähän katsoa, että miten ruma tää kaveri. Vähän on tullut ihosta läpi, että on sitä pientä finnia pukkaa ja niin poispäin. Tässä mä sanon niin poispäin. Voi ei. Wii, kauemmas. Näh. Harlekeeni, tätä voi... En tiedä, voikohan tätä katsoa mitenkään hankalasti mistään. Semmonen on Harlekeeni, tommonen... Pieni blondi ja... Ei taida oikein onnistua. No, jokainen voi keskenänsä pyöritellä ja... hämmästellä, että josko... jotain, jos nyt niinku ihan välttämättä kiinnostaa. Pois on Aivi. Et... Tän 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 tän. Semmonen. Ärhäkkä punatukka. Henchman tai titaani. Semmonen, tää ei kuki ihan yhtä pahasti noita finnejä kuin toi... Jokeri. Mut vähän on... ärrimurri... aamumurreja kyllä syöty. Sitten meillä on Scarface, eli se puunukke, mikä on ilmeisesti jossain määrin kirottu ja se höpöttelee kaikille jotakin, jotakin. Ja tämä, että minkä takia tää on pitänyt olla Jokerilla ryydyttää tää patsas, mutta tuo sama. Tähän on siis tosiaan sama kuin mikä oli tuossa siinä vähäinen se ihan viimeistä loppuflightista, kun tota, tää Jokerin leikki tuolla Scarfacella siellä. Ja Killer Crockia päästään kurkkaan vähän lähempää. Tälläkin jätkällä on aika kohtis ilkeän näköinen tää... lärvi. Yllättävän pienet korvat muuten. Ja aika beefi jätkähän tääkin, että tämähän on melkein niinku titani, mutta ei kuitenkaan. Semmonen. Sitten meillä on... Bane! Tää on niinku beefeistä jätkistä beefeen. Tosiaan se harmi, että oli niin nopea kohtaus tossa sit taistelu tämän kanssa, että se oli niin aika äkkiä ohi. Mutta tossa Arkham Asylumissa niin täällä on kanssa joku pieni rooli, mutta mä en tiedä, että onko täällä niinku tämmöstä sivukestiä enempää tekoa siinä pelissä. En tiedä, se selviää mulle sit jossain vaiheessa. Batwing! Elikkä tää lentohärveli, millä Batman tulee ja menee. Se on yllättävän pienen näköinen tässä, että se niin pelin aikana se näytti paljon isommalta, kun se tuli jostain niin kuin ikkunasta läpi ja tiputteli roinaa ja niin poispäin. Ja tässä tää niin kuin näyttää tämmösen niin kuin pieneltä mopoauton kokoiselta. Hämmentävää. Tuota ohjataan, no niin. Scarecrow. Semmonen kaveri. Se on, vaikka se on miten fiksu olevina ja tekee niitä kaikkia kaasuja, niin, ja siltikään se ei kenkiä käytä. Hölmö. Ja... kyllä sillä jonkinlaiset silmätkin siellä näkyy. Tässä Scarecrowista pitää mainita sen verran, että mun mielestä sen, ei se meni tuossa pelannun aikana jo maininnut, että mun mielestä tämän kaverin ääni kuulosti niin kuin kovin feminiiniltä. Mä oon aika vakuuttunut, että tämän äänen näytti oli niin kuin nainen. Ei tullut tuossa krediteissä tarkistettua, mutta tuo ei sama. Victor Zsasz. Ilkeä veetikkö, joka pitää tukimiehen kirjanpitoa kroppaansa, että kaikista näistä uhreistaan. Yllättävän monta uhria silloin. Ja niin kuin kaikki muutkin pahat, jotka niin tää on hyvin luihu, eikä vahingossakaan pidä kenkiä.
Sitä mä tein, että minkä takia siellä on tämmönen osittainen vangin univormo, että se on... Miksi nää hihat on pitänyt leikelle? Miksi niissä on ensinnäkin lukot ja... En mä taju. Ja... Niin. Miten noi... Nää ketjuhässäkät pysyy yleensäkään paikallaan, kun... Kun ne näyttää aika tukevalta raudalta, ja ne on vaan niinku tuolta kiinni. No joo. Ehkä ei pidä miettiä tätä asiaa liian pitkälle. Ja Iron Cash ja... Geneeriset vartijajäbät. Tai... Tytsyt. Ei lähde tietää, että oli yhdellä ainakin kyllä silmämeikkiä sen verran, että saattaisi olla tytsykin. Mennyt kyllä tälläkin. On neillä kyllä sen verran biiffit kädet ja mitä tytsyjä on. Ja siinä on Aaron Cash, hieno mies, jonka tosin vasen käsi on omnomnommattu. Ja sit tää... Anteeksi. Suurpääri, eli Quincy Sharp. Neilikki rinnassa, tai mikä ikinä rehu nyt onkaan. Mä näkyykö tossa No vähän peittää härveliä, joka ei se käy mitään jännää tossa Timanges, mikä se on tuolla nupin, tai se ossa tikun nokassa. Tässä Gordon, hieno mies, hieno mies. Vähän harmaantunut tässä. Ja mitä pitää, niin Gordon oli mun mielestä pelissä yllättävän pieni rooli, että täällä on niin ihan siivuosas koko jäbä, ja karmeen kokoiset kourat sillä muuten on. Niinku ihan järjettömät. No niinku suhteessa muuhun kroppaa. Vänkää. Ketäs meillä sitten? Meillä on Frank Bowes, eli tän kaverin roolihan loppui tossa aika alkuvaiheessa peliä, et tähän tapettiin aika vauhikkaasti. Semmonen on Frankie! Silmäpuoli. Ja... Sitten näitä mielipuolia osastolta, ja nää on kyllä niinku hammashygienia ja riemuvoittajat, niinku... Mitä näillä härvelillä yritän niinku ajaa takaa, että miksi ne silmät on väkistä auki ja... Suuki auki tolle hittonaa hampaa. Nää kaverit on rouskuttanut kyllä jotain kiviä välipalaks. Ketäs meillä sitten on? Blackgate Prisoners! Elikkä, onks näitä asetta tiukempia jätkiä tai jotakin pellenaamarit päällä? Hetkinen, tästä kaverista tulee ihan mieleen tää uhrilampaat. Mikä Hannibal Lecter? Senköhän takia sillä on toi maski päässä. Tässä me sitten, meillä on Batmobiili vielä kurkkaamaan. Tässä sit mulla on se katsottu kaikki. Semmonen Batmobiili. Toi Batman on kyllä sen verran beefi jätkä, ettei tohon niinku viereiselle penkille kyllä mahdu oikeesti muuta kuin Jokeri. Et, no sitä varten se on varmaan tehtykin. Derp. Brum brum brum. Semmonen. Sitten on mun päästä katsottu kaikki noi, ja... Mitäpä siinä? Ihan hyvä pelailu. Tää ei kerro kauan, kun mulla meni tähän aikaan, mutta playlisti varmaan kertoo tarkemmin, ja... Mitäpä siinä? Pelaillaan seuraavan pelailun... tiimoilla taas joskus myöhemmin asiaan. Toivon mukaan siihen menee hirveän kauaa. Että ainakin, että vähän niinku pääsin takaisin aikatauluun, ja nyt mä taas lässytän. Turhaa tää pitkittää, se on Malaskasi 2, tää oli Batman Arkham Asylum, ja... Se on seuraaviin pelailuihin. Morjes, morjes.